Moikka, mä oon Mate ja mä jaan mun mietteitä maailmasta, vaikka mä en oikein edes tiedä, että miksi mun pitää tänään kuvata, mutta täällä, kuten näkyy, on pyykit kuivumassa ja on jo oikeasti myöhäinen ilta. Ja siksi mun kuuluu kuvata nyt. Joo. Pyykkien laitto, ripustus olisi kesken. En tiedä, saanko tässä samalla laitettua vai jätetäänkö se myöhempään, mutta teetä olisi kans tässä. Ja otappa säkin kuppi kuumaa tai istaha. Tai touhua jotain omias. Musta tuntuu, että mulla on tällä hetkellä jotenkin tosi vahvoja tunteita itsellä päällä. Ja mä en tiedä, johtuuko se siitä, että tasan 2 viikon päästä mä luovutan tämän mun rakkaan kodin avaimet. Ja mun elämässä aukeaa uusi luku, josta mä en oikein vielä tiedä, että mitä se tulee tuomaan tullessaan. Jotenkin mua herkistää ihan tosi paljon ja mä oon kokenut aina, että mä oon tosi herkkä, mutta mulla on tosi vaikea vaikka saada itkua tulemaan monesti. Ja sit se yleensä tulee semmoisen kautta, että joidenkin kuultujen sanojen tai jonkun musiikin, laulujen kautta, biisien sanotusten. Siellä terveisiä teille. Olisikohan joku tulossa elämässä kohti. Tää on nyt tosi tämmöistä intuitiivista. Mä mukaan olin silleen, että okei, että no niin, keksi joku aihe. Ja sit mulla vaan tuli semmonen, että ei kun mä laitan nyt filmin pyörimään ja katsotaan mitä tulee. Mä oon tänään mun ystävän kanssa nähnyt ja ollut ihana keskustella ja jutella ja jotenkin semmonen, mikä aiheena on puhututtanut meitä. Ja jotenkin ollaan puhuttu siitä, että miten se onkin niin vaikeaa, että lopettaa semmonen selittely ihmisille, muille ihmisille. Ja niin, koska oikeasti jokaisella meillä on meidän oma elämä. Kukaan muu ei sun syntymähetkestä sun sinne viimeiseen hetkeen asti, kun sä täällä maan päällä taivallat, niin ei ole sinun mukana kuin sinä itse. Ja silloin sen pitäisi olla se, että mikä itsestä tuntuu oikealta ja hyvältä. Tai ei tarvitse tuntua miltään, mutta vähän niin kuin, että mitä itse haluaa tai mikä on joku semmoinen, että mitä itse tekee. Se pitäisi riittää, että sä itse tiedät. Mutta mikä ihme tarve ihmisellä on niin paljon selitellä tekemisiä ja tulemisia ja menemisiä ja ajatuksia ja kaikkea. Ja jotenkin, onko se joku hyväksynnän tarve vai mikä se on? Mutta mä en jaksa enää sitä. Mä en jaksa enää selitellä yhtään mitään mun valintoja, yhtään mitään muutakaan. Oikeesti voidaanko lopettaa tää? Voidaanko lopettaa se selittely, että me ollaan ja puhutaan mustavalkoiseksi ja aina ollaan kaikki järki tulee sieltä ja kaikki mahdolliset yritetään saada se jotenkin semmoisen helposti lokeroitavaan muottiin tai mihin ikinä. Miksi pitäis? Ei ainakaan toisten ihmisten takia.
Täällä on nyt jotakin happeningia täällä ulkona. Tuolla kuuluu helikopterin ääni ja kaikki. Pyörämyrskyä on kyllä. Semmoinen ajatus, mikä mulla kävi mielessä, oli se, että annanko minä itteni olla, tai annanko minä jotenkin luvan itselleni olla täysin minä. Sellainen, joka mä oon just siinä hetkessä. Ilman mitään ulkoisia juttuja, ilman mitään semmoista selittelyä. Mitään semmoista konkreettista, helposti käsiteltävää, helposti selitettävää asiaa. Annanko mä olla itteni minä? Mulla on semmoinen olo, että kun elämä on muutoksessa tällä hetkellä, ollaan semmoisessa välitilassa, niin samaan aikaan myös minä ihmisenä on jotenkin semmoisessa kans. Jossakin, että se vanha Mate on, en siis sano, että kuollut ja kuopattu, mutta tietyllä tavalla. Mun pitää katsoa. Mä kirjoitin äsken ylös yhden jutun, minkä mä kuulin. Tässä sanotaan, että kasvat ulos jostakin semmosesta vanhasta. Eikä ne juuret enää yllä sinne, vaikka miten yrittäisit tai vaikka mikä ois. Ja jotenkin semmonen olo mulla on ittenikaa, että mä oon jo kasvanut ulos siitä jostakin, missä mä yritän edelleen olla, mihin muottiin, semmoseen lastenlelu, semmosia muotteja, tiedätte. Ja sit kun siinä on niitä vaikka nyt kolmio, sä yrität siitä kolmiosta, siitä samasta vanhasta kolmiosta, mitä oot aina ja ikuisesti, aamen, olet niinku siitä aina mennyt sisään ja jotenkin, että okei, minä olen tämän kolmiomuotoinen ihminen ja minä dididi. Ja sit susta on tullutkin pyöreä, susta on tullut ympyrä ja sä yrität edelleen, sä taut päätä seinään, sä yrität edelleen päästä siitä kolmiomuotoisesta reiästä sinne sisään, sinne palikkalokeroon ja se ei vaan onnistu. Semmonen olo mulla on tällä hetkellä ittenikaa. Ja mun pitäisi jotenkin tajuta se, että se on ihan mahdotonta. Ja sen vaan kuuluu mennä niin. Että mun pitää uskaltaa olla se Mate 2.0 tai 200 000 200 000 versio itsestäni. Mutta mun pitää saada olla se. Niin annanko mä itteni olla se? Annatko sinä itses olla se, kuka sä oot just tällä hetkellä, tällä sekunnilla? Annatko sinä olla itselles vapauden ilman, että sä yrität rajoittaa sitä ihan yhtään millään? Koska mä voin sanoa, että mä en varmaankaan anna tai oo antanut itteni olla täysin se. Vaikka mä haluaisin sanoa jotain muuta.
että joo, kyllä, minähän kyllä aina hoidan. Joo, osaan ja tiedän ja joo, kyllä. Paskan marjat. Ensimmäisenä siellä aina yrittämässä sitä samaa vanhaa paskaa, yrittää itseä tunkea sinne jonnekin. Tai just silleen, että ne juuret on jo kasvanut sieltä ruukusta niinku ulos silleen, että ne niinku sohottaa taivasta kohti. Ja samaan aikaan sä yrität väkisillä tunkea niitä kasvijuuria takaisin sinne vanhaan ruukkuun, joka on käynyt ihan liian pieneksi. Ja siellä on multaa, joka niin että ne juuret ei edes yllä sinne multaan. Se ei ole enää edes mahdollista siihen samaan. Eikö silloin voisi vaan antautua ja antaa elämän virran kuljettaa oikeesti? Mä en tiedä mikä saarna tai paasaus tämä nyt on, mutta annetaan sen olla. Mä toivon, että ihmisillä ei tule minusta semmoista kuvaa, että no niin, nyt alkaa selittely taas. Semmoista kuvaa, että mä oon hirveän vakava, koska mä oon niin, onko se itse ironiaa? Joo. Mä harrastan sitä niin paljon ja sarkasmia ja kaikkea semmoista ja silleen, että mä sanon pokalle jotain asioita, mitkä mä tarkoitan niinku silleen läpällä. Ja mä oon siitäkin saanut kuulla koko elämäni, koko hiton elämäni mut on ymmärretty aina väärin, että onpas toi nyt tosikko ja di. Niin joo, tuli vaan tämmönen side note mieleen, että toivottavasti ihmiset ei ajattele, että jos mä en hymyile ja naura ja oo silleen, että elämä on ihanaa, ai että joo, minulla on kaikki mitä maailmassa voikaan olla, minä olen saavuttanut sitä, tätä ja tuota ja di ja elämä on vain pelkkää pumpuli, hössömössöä, koska ei oo. Ja tää on ihan hiton ärsyttävää ja turhauttavaa, pelottavaa ja kaikkea mahdollista just nyt tällä hetkellä olla minä. Ja mulla on semmonen joku olo, että niin kuin mä olisin vanhan versioni hautajaisissa. Vanhan versio, niin kuin minun, se kuka minä olen, vanhan itseni, olemukseni, ihan vaan sen ihmisyyden, minuuden kanssa. Ja jotenkin tosi semmoinen haikea ja surullinen olo ja sitten samaan aikaan semmoinen, että okei, tää on nyt vain joku pakollinen paha, mikä pitää vaan hoitaa tässä. Sitten voidaan niinku aloittaa se uusi. Äsken, ennen kuin mä laitoin päälle tän videon, niin mä löysin tän lapun. Mä oon kirjoittanut tän mun terapeutin kanssa, joka on muuten, hänelle voisi tehdä oman shout-outin. Hän on maailman ihanin tyyppi ja kulkenut mun matkassa aivan uskomattomia hetkiä läpi ja jotenkin niin turvallinen ja sydäntä lämmittävä. Ja mulla on ollut alusta asti hänen käynneillään semmoinen olo, että niin mä menisin kaverille kyllä. Niin hänen kanssaan kirjoitettu tää, en muista milloin, siitä on varmaan jo aikaa vaikka kuinka kauan. Mutta tässä on niin hyviä juttuja, että mä nyt luen nää ääneen. Ja jos sä haluut, niin toista nää itsellesi nää samat. Tai kuuntele ainakin tosi tarkasti. Minulla on oikeus tehdä just niin kuin itsestä hyvältä tuntuu. Ja on ok olla epävarma. Jaha. Eikä tarvitse tietää,
Ja on ok olla hukassa. En ole tilivelvollinen kenellekään yhtään mistään. Ei tarvitse selitellä. Ei itelle, ei kaverille, eikä kumminkaiman kissalle. Mun elämä, mun omat valinnat. Ei haittaa, jos epäonnistuu. Mulla on oikeus, että läheiset kunnioittaa mun valintoja. Valintoja, jotka on tehnyt, koska itsestä hyvältä tuntuu. Ja toistan vielä, mulla on oikeus tehdä niin kuin itsestä hyvältä tuntuu. Saan muuttaa mieltäni ja vaihtaa mielipidettä. Minulla on lupa muuttua, kasvaa, kehittyä ja laajentua. Muista, että sullakin on lupa. Sulla on mun lupa. Vaikka et sä semmoista tarvii. Mutta jos se auttaa sua, niin sä voit ajatella, että sulla on mun lupa. Olla just se, kuka sä tällä hetkellä oot. Just tässä hetkessä. Sillä energialla, sillä fiiliksellä, sillä tunnetilalla. Ihan sama, onko se semmonen, että mä oon matonen, että en jaksa nousta täältä sängyn pohjalta. Vai onko se semmonen, että tekee mieli hyppiä ja että jee, elämä on ihanaa. Polovi on taas paskana itsellä. Niin sulla on oikeus. Ja oikeastaan velvollisuus. Olla just se. Sinä. Ja myös mulla. Voi että, kun kaikki on niin paljon helpompaa aina sanoa toiselle. Mut entä jos edes pienen osan siitä hyvästä, siitä kaikesta kauniista, mitä ajattelee toisista, mitä puhuu toisille, kääntäisikin ittiä kohtaan. Ei tarvitse pelätä. Ja jos pelottaa, niin sekin on ok. Tästä tulee nyt joku tämmönen mun terapeutin, ooditerapeutilleni. Mutta hän sanoi tällä viikolla mulle, että pelko pitää pilkkoa palasiksi. Ja se jotenkin huvitti mua, koska mulla tuli semmoinen mielikuva, että okei, että se pelko on semmoinen koivuhalko. Ja mä kirveellä pilkon sitä palasiksi. Mä pilkon sitä niin kauan palasiksi, että siitä tulee aivan semmoisia ohuita lastuja vaan. Ja hän osaisi terapeuttina selittää sitä, että mitä hän tarkoittaa sillä että pelko kuuluu pilkkoa palasiksi. Mitä jotenkin se idea, että siellä on aina taustalla niitä, että kun kysyy itseltä niitä kysymyksiä, että no mitä siitä seuraa? No mitä sitten? No mitä sitten?
vähän niin kuin käy niitä kauhuskenaarioita tai sitä, että mitä tulee se vastaus sieltä. No pelottaa kun sitä tätä tuota. No mitä siitä tapahtuu, mitä siitä seuraa, tyyppisesti. Menisin sanoa, että en ala nyt opettamaan teitä, mutta voi hyvänen aika. Joku opetusvideo tästä tuli. Menee varmaan sitten sinnekin kategoriaan jatkossa. Joo. Tää on nyt kyllä ollut niin sekalainen seurakunta tämä video, että mä en niinku tiedä, että kannattaako tämmöstä edes julkaista. Mutta mä varmaan teen sen anyways. Ja joo. Muista, että me ollaan jokainen keskeneräisiä. Ja se kuuluukin olla niin. Ihmisyyteen kuuluu se. Jos me ei oltais kesken, me oltais robotteja. Ja kuka haluaa olla robotti? Minä en. Hyi. En ainakaan minä. Ja se keskeneräisyys on kaunista. Kun osaa vaan nähdä sen silleen. Ja se epätietoisuuskin. Siinäkin on oikeasti aika hurjan ihanaa se, että mitä vaan voi tapahtua. Mitä kaikki on auki. Mitä vaan ihanaa voi tapahtua. Sovitaanko, että ei pidätellä itteemme? Ei liikaa. Ei selitellä ollenkaan itteemme. Ei anneta liikaa painoarvoa semmoisille aivan turhanpäiväisille asioille. Tai suorittamiselle, hyväksynnän hakemiselle. Jos ne tulee semmosesta, että okei, mun pitää tehdä tämä asia tai mun kuuluu käyttäytyä tolleen tai mun pitää hyväksyä tuon ihmisen käytöstä, että tämä juttu tälleen. Tai mun pitää muuttua. Jos sulla on semmoinen olo, että et sä halua siinä asiassa muuttua. Tai muuttaa sinua. Shoutoutti meikän tissitaululle. Hän on valtiattaren valloitus. Viime kesänä tehnyt ehkä joo. Kyllä. Joo. Tähän on hyvä lopettaa. Oot ihana. Nähdään taas. Moi moi!